No Suomi, mitä Suomi on tehnyt? Suomi on yksittäisen ministerin päätöksellä jäädyttänyt tuen YK:n palestiinalaispakolaisjärjestö UNRWAlle, kuten kaikki varmasti täällä hyvin tietää. Moni samoin toiminut maa on jo päättänyt jatkaa tukien maksamista, mutta ei Suomi. Ja mun viesti Suomen hallitukselle on tämä. Jos UNRWA romahtaa, niin Gazan katastrofi tulee eskaloitumaan aivan ennennäkemättömälle tasolle. Suomen on jatkettava tukea UNRWAlle ja luotava painetta Yhdysvaltoja kohtaan, jotta myöskään he eivät katkaise tukeaan pysyvästi. UNRWA collapses, it pushes the disaster in Gaza to a level of inhumanity we have not yet seen. So Finland must continue the support for UNRWA, and we must build pressure towards the US to do the same. Dear friends, less than 2 years ago I had the chance to visit the occupied West Bank, to learn from and to witness firsthand the tensions, the violence, the continuing harassment and oppression that Palestinians experience there every single day. And needless to say, today the situation is way, way worse, not to even mention what's happening in Gaza. In the parliament I work as the vice chair of the Palestine Friendship Group, and we work relentlessly to promote and build solidarity for Palestinians across the political field. My own party, the Green Party, stands by your side, and my personal goal is to make sure that this solidarity reaches more parties in the future. Se ei nimittäin riitä, että me olemme täällä tänään. Täällä pitäisi olla paljon enemmän ihmisiä. Paljon useamman ihmisen Suomessa pitäisi ymmärtää, mikä todellisuus Gazassa tänään on, mitä tapahtuu meidän silmiemme alla, ja pystyä luomaan painetta poliittisiin päättäjiin, vastuunkantajiin, joilla on mahdollisuus vaikuttaa tähän sekä Suomessa että kansainvälisesti. Tilanne Gazassa ylittää monella tavalla käsityskyvyn. Tuntuu tällaisissakin tilanteissa vaikealta sanoa mitään tarpeeksi painavaa. Tämäkään sota ei tule loppumaan poliitikkojen juhlapuheilla tai somepostauksilla, mutta vaikeneminenkaan ei ole vaihtoehto, se vain antaa tuulen suojaa karmeuksien jatkomiselle. Joten kiitos teille, kun ette suostu vaikenemaan. Thank you for not being silent.